Hei Patti Ralla, se on Stubeke jo ihan ite ja tänne tuli vieraita. Sovittu vierailu, niin nää plyvette tuli Rooma. Hyvää päivää ja tervetuloa. Päivää. Joo. Kiitos, tuli hieno ilma. Joo. Just kerkesin pihalle onneksi. Niin. Joo, nyt on ihan pihalla. Joo. Tämmönen tää meidän paikka on. Joo, täällä sitten ollaan. Ei edes eksytty. Joo, tää on yllättäen hyvä paikka löytää, helppo. No, on tässä tuttu ja tuossa on Roomanin sirkku. En mä tiedä, asuuko ne enää siinä. Mä en tunne kyllä ainakaan. Ei. Nyt tuli nimi mainittua, täytyy varmaan leikata pois. Ei varmaan halua. No. Mä jatkan teidän kanssa ihan. Siitä on helppo ottaa ja semmonen idea, että mä teen toisen laudan vielä se taakse, niin mahtuu tavaraa pitää päälle ja ehkä jonkun kulmaraudan siihen vielä vahvikkeeksi tuohon meidän pituudelta, ettei se notku noin tai jotain muuta keksin. Niin siinä on niitä ja me tultiin tänne katsoa, että mitä aarteita on ja sirkkelikin on vielä tuolla pöydän alla, niin siinä ja tässä on näitä, mitä tuossa on poranteria. Noin. Mä saan joululahjaksi kunnon suojalasit, niin nämä on tiivisteillä sekleri, niin on hyvät. Nyt jo tuoda sisältä tallia. Nämä oli hyviä, kun mä ostin niin on eri otteella ja sitten nämä monitoimipihdit Milivauhkeen kanssa. Noi on Milivauhkeen. Niin. Otin taas, mä kävin ikumuksesta tästä. Joo. Se pienemmän. Joo. Laittaa vaikka se tohon. Ja tässä on se surullisen kuuluisa, mikä oli ihan rytätty niin rukkipihdeellä, niin mä sen nyt oijoin tommotteeseen muotoon. Ja se on ihan hyvä. Jokaisessa on ruuvimesseet ruuvarissa ja kiintoavaimet kiintoavaimissa ja pihdit pihdissä ja kuusiokolo sun muut tommonen on tossa ja täällä on Milivauhkeen katto laikkoja ja laturi, kaikkea noita ja sitten tuolla on iso pihtiä ja noita pellisakseja ja tommotteita ja muuta. Muuta. Niin ja tossa on se tytön mopoauto eilen, niin sillä ajeli tossa pihassa ja harjoitteli. Ja hyvin meni ja tohon olisi tarkoitus tehdä, purkaa tää vielä, että nämä reunalistat pois, sitten nämä pahvilevyt pois tosta, siinä on puu alla, sitten tulee siihen, mulla on tossa muutama millin peltiä, onko se 3 vai 4 millistä, niin tulee levy siihen ja päälle ja uudet kulmalistat ja sitten tehdä takaseinää tohon, niin ei tipu tavarat. Joo. Ja tarkoitus olisi saada se tonne maailman taakse ja kun tästä ottaa nämä setviä, se on kuormalavan päällä tuo ruuvikompura ja muuta, niin setviä, niin saa ylimääräistä tilaa ja tuollakin yksi pöytäni niin pois sen. Mulla on kans toi työpöydän taso, se on 4 mm luotua. Joo. Ei taivu. Toi mulla oli ennen käytössä, mä sanoin minareetiksi, kun se on noin korkea, niin muuten tyhjätty, tuohon kerätty päälle vaan, kun mä tämän teen pienen ruuvipenki hommasin, niin se saa sitten tähän niin pöytään, kun tuossa on vanha ja se menee semmoinen kuin pukinpaja, kun se kerää vanhoja työkaluja. Tuon tyhjään. Sen nimimerkin olen nähnytkin. Joo. Se taisi kun jotain kommentoida muukin. Joo. Videoihin. Jep. Semmosta me ollaan tässä suunniteltu. Jodii, tultiin tänne sisälle. Rouva, kaffeet on tippumassa siinä ja täällä ollaan turistu kovasti ja kiva, että tulitte käymään, että se on meille suuri juttu. Ja kissa tuolla haisteli kengät ja nyt se pesee persuksiansa, niin tosi reilu kissa.
Eka pyöri pöydällä siinä ja rapsutettavana. Ai nyt kun moitittiin, nyt se kävelee sieltä. Joo. Ja Hiipu lähti tytölle hoitoon sitten. Mutta me jatketaan tässä kahvittelua. Tuolta tulee valot niin kivasti tuolta ikkunasta. Niin katsotaan kohta, jos vaikka olohuoneessa vielä jatkuu. Dodi, nyt ollaan tupehuoneessa oltu. Aika kuluu, tunnit menee ja vilskaa. Ja nyt me ollaan tässä katsottu vähän kuvia ja videoita ja kaikkea. Niin kiitoksia, että olette käyneet meillä. Täällä oli kyllä kiva käydä. Täällä oli. Juu. Aika varttupaa loppumaan aina kesken. Joo. Ja 3D-tulosti siinä soi ja käytiin sitä vähän läpitte. Niin. Ja kahvia pullaa on saatu. Joo. Ja pitää tulla taas teillä käymään juu sitten uudestaan. Ja just kehuun tota meikäläisen hienoa Lada, vanhaa Ladan julistetta konela-autosta. Niin. Kiitoksia Koikan pajalle siitä. Ja muistakaa plyvette tuolta YouTubesta ja sitten on Rouvan kanavi erikseen vielä. Niin, no se Santasilta, mutta nyt sieltä ei ole tullutkaan. Tässä on vähän ollut väliä nyt. Joo, mutta kannattaa muistaa ottaa seurantaan. Ja kiitos näistä tarroista ja tästä kissasta. Ei mitään, siinä tämä on tommonen niin. Tämä sopii onnen, mulle hyvin. Onnenkissa. Niin. Kissani näitä, niin mitä tota on onnistunut sitten loppujen lopuksi tekee tuolla koneella. Ja nyt koko ajan saa niitä korkeaa lisää, kun ei osaa vielä piirtää. Niin siinä, mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Tämä oli tämmöinen. Meidän perhe ja Plyvette pariskunta oli täällä. Niin kiitos heille tätäkin kautta, että tulitte. Mä laitan linkit tähän alle kuvaukseen, niin pääsette katsoa sieltä ja ottaa kanavat hallinta. Ei muuta kuin kiitos vielä ja sit se perinteinen. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!